Mut tää oli kyllä tosi hyvä. Ostan tätä kyllä varmaan uudestaankin. Nyt on kirjat palautettu. Maistuu nyt terveelliseltä. Niin, saa sitten iltapalaa saunan jälkeen. Huomenta, tänään on lauantai ja mä ajattelin nyt kuvata tästä lauantailta ja huomiselta tämmösen viikonloppuvlogin. Mä tuossa vähän aikaa sitten heräsin ja mä laitoin heti treenivaatteet päälle, koska mä ajattelin, että mä voisin ihan ekaksi käydä tuolla alhaalla tekemään pienen salitreenin ja sitten sen jälkeen käydä suihkussa ja pestä hiukset, koska mulla on tänään sitten illalla mun kaverin synttärit. Mutta mä otan nyt ensin aamupalaa ennen kuin lähden käymään tuossa salilla. Mä otin jo mun voileipätarvikkeet tosta esille. Siis tää on ihan sikahyvää ruisleipää. Mä tykkään tästä. Tää on jotenkin silleen sopivan sitkeetä. Ja sit tää on kuitenkin tälleen kivan ohut. Niin, se on hyvää. Vähän juustoa ja kurkkuu ja paprikaa. No niin, sitten päästään treenaamaan. No niin, eiköhän se ollut sit siinä. Mä ekaksi kävelin ylämäkeä tuossa 10 minuuttia juoksumatolla. Ja sit mä noin 45 minuuttia treenasin jalkoja. Mä en vielä aamulla juonut ollenkaan kahvia, mutta tossa treenin aikana alkoi tehdä ihan kauheasti mieli kahvia ja tuntui, että tuli ihan pääkipeäksi kofeiinin puutteesta. Niin ennen kuin mä menen suihkuun, niin mä keitin kahvin ja juon tän nytte. Mä muuten ostin uuden kauramaidon testiin, tämmönen Eloveena kaurajuoma kahviin. Ja tää oli tosi hyvää. Mä tykkäsin tästä kyllä. Mä yleensä oon juonut just sitä Oatlin kauramaitoa ja joskus jotain Alpron soijamaitoa, mikä on niinku kahviin tarkoitettu. Mut tää oli kyllä tosi hyvä. Ostan tätä kyllä varmaan uudestaankin. Tykkäsin. Tässä on hyvä maku ja sitten ja tää kans vaahtoo hyvin. Mä kuivasin nytten hiukset. Tänään mä tein silleen, että mä ensin tällä suoristusharjalla niin kuivasin ne silleen melkein kuivaksi. Ja sit sen jälkeen näillä paksummilla kiharuspuikoilla vähän kiharsin, et silleen tulee vähän tuuheutta tänne latvaan. Mutta jos haluaa silleen niin kunnon kiharoita, niin kannattaa kyllä käyttää näitä ohkaisempia kiharuspuikkoja, et nyt kun mä käytin näitä paksumpia, niin näistä ei tule silleen kiharoita, vaan silleen tulee vähän silleen niin kuin latvasta vaan vähän kääntyy. Mut seuraavaksi mä nyt ajattelin, että vois lähteä käymään ruokakaupassa, ostaa päivällistarvikkeet ja sit mä käyn nopeasti kans tuosta Alkosta hakee jonkun viinipullon mukaan. Hienoa, kun alkaa olla jo jäät sulanut kadulta pois, niin pystyn laittaa ekaa kertaa lenkkarit jalkaan. Nyt on kaupassa ja Alkossa käyty. Meidän pitää kohta alkaa tekemään jo päivällistä. Että mä kerkeen sit syödä ennen kuin mä lähden sinne mun kaverille. Me ajateltiin tänään tehdä ruuaksi uuniperunoita. Ei ole kyllä pitkä aikaa tehty semmosia, mutta mä näin semmoisen ohjeen. Mutta on ainakin niinku helppoa tehdä, että perunat vaan uuniin ja sitten se täyte, mikä niihin tulee, niin siinä vaan niinku sekoitetaan noi kaikki keskenään, koska mä en oo mikään mestarikokki. Mä rakastan ruokaa, mut mä en oikein siitä niinku kokkaamisesta tykkää. Mut tässä tämmönen nopea ostosten esittely. Kaurahiutaleita, näitä uuniperunoita. Me tehdään niinku kaksi eri täytettä. Mä halusin katkarapputäytettä, niin siihen just katkarapuja ja tilliä ja sit siihen tulee majoneesia ja tätä crème fraîchea. Ja sitten Juhan tekee tämmösen broileriversion, niin siihen tulee puolukanaa ja persiljaa ja majoneesia ja noin. Ja sitten siihen mun tulee vielä punasipulia, sitruunaa. Ja sitten ostettiin ihan huomiselle saunajuomat. Sitten mä ajattelin, että huomenna leipoa sämpylöitä, niin hiivaa. Sitten vähän suihkusaippuaa ja
rahkaa oli lopussa, niin sitä lisää. Sitten mä ostin kanssa vielä sinne yhden skumpan ja sitten mä ajattelin itse juoda tänään vähän valkoviiniä. Tänään on ollut kyllä ihana tämmönen aurinkoinen sää, mutta mä odotan niin paljon, että tulee vähän lämpösempi ja sitten käydään ostaa tänne parvekalusteet ja sitten pääsee täällä oleskelemaan. Ne uuniperunat on nyt uunissa ja ne on siellä niinku tyylin tunnin, niin mä ajattelin, että mä tässä välissä kerkeen meikata. Siis mä rakastan poskipunaa. Mielestäni se saa niinku ihon näyttää silleen terveeltä ja hehkuvalta. Ja siis musta muutama vuosi sitten mä en koskaan käyttänyt poskipunaa. Et vasta ihan tyyliin viimeiset pari vuotta mä oon käyttänyt. Mun kaksi suosikkia. Toinen on tämmönen niinku voidemainen. Tää on tää Charlotte Tilburyn joku Beauty Light Wand. Ja sit toinen mun suosikki, tää on niinku puuterimainen. Tämmönen Milani nimiseltä merkiltä. Ja tää on sävyssä Luminoso tai joku tämmönen. Mä yleensä laitan itse asiassa ne kumpaankin. Että tätä niinku meikkivoiteen päälle ennen puuteria ja sitten tätä vielä niinku sen jälkeen. Meikin lopuksi mä tykkään laittaa tätä tämmöstä setting spraytä, koska mun mielestä tää niinku auttaa siihen, että se meikki pysyy paremmin, varsinkin jos pitää käyttää niinku maskia just jossain sporassa tai näin. Niin aina kun mä oon laittanut tätä mun meikin päälle, niin siihen maskiin jää vähemmän meikkiä. Koska jos mä en ole laittanut tätä, niin kun ottaa maskin pois, niin siinä näkyy paljon enemmän meikkivoidetta. Niin mä oon päätellyt sen, että tän on niin pakko toimii. Ja sitten toinen juttu, miksi mä tykkään tästä, niin on se, että mun mielestä jotenkin, kun olen laittanut puuteria iholle, niin sitten tää saa sen niin sulamaan ihoon. Ettei jää silleen, näkyy mitään puuterin hiukkasia tai muuta. Nyt on nämä uuniperunat valmiita, niin päästään syömään. Ja tän näköinen tuli tästä katkarapu-täytteestä. Tää näyttää kyllä tosi hyvältä. Mun täytyy nyt tästä aika kiireellä juosta sporaan, mutta mä päädyin pukea tämmösen Zaran mustan neulehameen ja sitten tämmösen perus mustan pitkähiäisen. Tääkin on itse asiassa Zarasta. Mä jätän kameran nytten kotiin, mutta palataan taas huomenna. Huomenta, nyt on tosiaan sunnuntai. Kello on itse asiassa jo 12. Mä oon tässä eilisen jäljeltä niin ottanut ihan rennon aamun ja keräillyt tässä voimia. Oli kyllä ihan superhauska ilta eilen. Tän vlogin kannalta nyt vähän tylsä kyllä, kun mä en mitään kuvannut eilen, mutta mä olin tosiaan siellä mun kaverilla ja sitten siitä jatkettiin vielä baariin, kun ne on nyt taas auennut. Oli hauskaa, mutta nyt on silleen vähän väsyneet tunnelmat. Tuolla on ihan superihana sää taas tänään. Yli pari plusastetta ja ihan sininen taivas, niin mä ajattelin lähteä käymään pienellä päiväkävelyllä ja sit samalla reissulla käydä koululla palauttaa kirjastoon kaksi kirjaa ja sitten mun tekisi mieli tosi paljon Joe and the Juicin semmoista tunakado toastia, niin mä käyn varmaan hakee semmosen lounaaksi itselleni. Nyt on kirjat palautettu. Sitten kävin kanssa nopeasti koululla vessassa. Nyt sitten varmaan käydään nopea tuossa Lidlissä ja sitten siihen stokkalle Joe and the Juiceen. Mut joo, täällä on kyllä ihana sää tänään. Melkein tulee ihan kuuma tässä mun toppatakissa ja pipossa. Mä sain mun eväät mukaan, mulla on ihan järkyttävä nälkä ja jano kans, niin mä otin semmosen just tunakana sandwichin ja sit semmosen vihermehun. Oli virhe laittaa valkoiset sukat, kun siellä on jossain kohdissa tiellä tommoset kuraa, niin ne roiskuu kivasti tonne sukille ja kengille. No, pitää laittaa vaan pesuun. Oi no.
Ja me syödään tässä ja katsotaan tässä samalla yksi Masterchef-jakso. Niin, joo. Ihan jesmehu. Mä en ole aikaisemmin juonut tätä. Tää oli joku Green Mile tai joku tämmönen. Tässä oli ainakin jotain. Mitäs tässä olikaan? Niin tässä oli parsakaali, pinaatti, avokaado, sitruuna ja omena. Maistuu terveelliseltä. Tää on nyt hyvä tälleen, kun eilen tuli juotu viiniä, niin nyt sit vähän tämmöistä terveellisempää kroppaan. Ja tää on, tää tunakaado on mun lemppareleipä tuolta. Tää on niin hyvää. Vähän olisi ehkä pitänyt tänään yrittää edistää gradua, koska mulla on taas sit huomenna työpäivä. Niin ei saa sinunkaan tehtyä, mutta mulla on nyt vähän väsynyt olo. Niin ei oikein innostaisi, niin ainakin nyt hetken aikaa mä voisin lepäillä. Mä tulin tänne makuuhuoneeseen ja tyyliin katsoa jotain YouTubesta tai sitten lukea kirjaa. Mä lainasin kirjastosta tämmöisen kirjan kuin Puran rutiinit atomeiksi, niin mä haluaisin aloittaa lukea tätä. Tää vaikutti ihan mielenkiintoiselta. Ja mä tykkään lukea just tämmösiä niinku self-help-kirjoja. Mielestäni tämmöset on niinku mielenkiintoisia. Ja sit mulla on kans vähän karkkii, niin syön näitä kans tässä. Ajattelin nyt vielä tänään leipoa sämpylöitä, kun mulla on tämmönen Fazerin tämmönen valmis leipäjauhoseos, kaura karpalo, ja mä viime viikonloppuna leivoin tosta niinku puolet, sitten tuli yli 7 sämpylää, niin mä ajattelin, että mä voisin nyt leipoa noin loppuun, niin sit mä saan iltapalalla sämpylää ja huomenna aamupalalla ja näin, niin se mä voisin tehdä nyt tässä välissä, joo. Siis kohta on itse asiassa päivällisaika ja meillä on tänään saunavuoro 8:00. Nyt menen tuon taikinan tonne vähän kohoamaan. Ja nyt sitten tässä välissä mä syön päivällistä. Tän pitää niinku 1,5 tuntia kohota, sit pitää tehdä ne sämpylät ja sit se pitää vielä tunti kohota. Ja olla joku 20 minuuttia uunissa, niin tähän menee niinku tiukille, että mä kerkeen tehdä nää ennen kuin saunavuoro alkaa, kun kello on nyt jo yli 6. Tuolla on tosi nätti auringonlasku ja tuolla itse asiassa näkyy kuu, tämmönen kuun sirppi. Niin piti käydä nopeasti tuolla muutama kerros ylempänä ikkunasta vähän ihastelemassa. No niin, sit pääsee syömään. Eiliseltä jääneet uuniperunoita, niin syödään niitä. Ja siis nää oli ihan tosi hyviä. Tai siis, no toi peruna nyt ei ollut ikään erityistä, mutta tää täyte, tää katkarapu-täyte, niin ihan superhyvää. Niin. Nää ei kyllä kaikista kauneimpia, nää uuniperunat. Mutta täytyy kyllä tehdä joskus uudestaan tätä. Mä otin justiinsa mun sämpylät pois uunista, niin saa sitten iltapalaa saunan jälkeen. Kello onkin jo 7:50, niin pitää nyt alkaa pakata saunakamat kasaan. Mä aina kerran viikossa laitan tämmösen tehohoitoaineen hiuksiin, niin se on helppo muistaa, että silloin kun menee saunaan, niin laittaa tän, niin tulee käytettyä tuota kerran viikossa. Jee. Pääsee sitten saunomaan. Mä käyn aukaseen jo tän uima-altaan. Mut joo, mä menen nytten saunomaan ja uimaan. Mulla on saunajuomana tää mun lemppari San Pellegrinon tämmönen sitruunajuoma. Nyt mä syön iltapalaks mun sämpylää ja sitten vähän appelsiinia. Ja sit me katsotaan hetken aikaa jotain telkkarista ennen kuin mennään nukkumaan.